Väisänen. Tällä kertaa ajattelin katsella teidän kanssa yhdessä Leonardo da Vincin viimeistä ehtoollista. Mutta koskapa ei ole oikeuksia siihen alkuperäiseen teokseen, niin katsotaan Suomessa Porvoon tuomiokirkossa oleva kopio Joseph Desarnoldin nimisen taiteilija, joka on vuodelta 1789. Siinä oikeastaan symboliikan kannalta on kaikki se oleellinen, mikä on alkuperäisessäkin teoksessa, mutta ihan hyvä muistaa, että esimerkiksi opetuslasten vaatteiden värit ovat hieman erilaisia kuin mitä on alkuperäisessä Leonardon teoksessa, ja niinpä en tässä selostuksessa puutukaan niihin. Leonardo on hyvin oppinut taiteilija ja hyvin kiinnostunut tietysti kaiken kaikkiaan kaikista aikansa ilmiöistä. Hän on saanut taiteilijakoulutuksen ja sen koulutuksensa kautta sitten tietysti oppinut käyttämään semmoisia klassisia symboleita, mitä muutkin ajan taiteilijat ovat käyttäneet. Se, mikä hänen teoksessaan on ehkä vähän erikoista, on se, että tässä hän on laittanut kaikki tälle ehtoolliselle osallistujat, illalliselle osallistujat samalle puolen pöytää. Olisihan paljon luonnollisempaa, että osa söisi toisella puolen pöytää ja toiset ei. Osin se johtuu siitä, että tämä on Milanossa oleva suostari ruokahuoneessa, dominikaanien ruokahuoneessa. Ja siinä dominikaanien ruokahuoneessa, niin siinä on, tämä on pääty seinällä ja sitten sivuilla on niiden muiden ruokapöydät, eli tavallaan tämä on ikään kuin jatke. Mutta yksi iso syy, minkä takia hän teki näin, oli se, että kun hän oli tiedemies ja hän oli usein kiinnostunut monesta muusta asiasta, jopa enemmän kuin maalaamisesta, niin hän ajatteli näihin aikoihin, tiedämme teksteistä, hän ajatteli ääntä ensimmäisenä ihmisenä maailmassa värinänä. Ja silloin kun hän laittaa näin, että tuossa on Jeesus keskellä ja sitten opetuslapset ryhminä hänen ympärillään, niin silloin hän itse asiassa on saanut, koska hän on kuvannut juuri sen hetken, jolloin Jeesus sanoo, että joku teistä pettää minut. Hän on myös kiinnostunut psykologiasta, hän kuvaa erilaisia psykologisia reaktioita, joita näin ihmisillä on, tai opetuslapsilla on, siihen, mitä hän juuri sanoo. Mutta näin kun hän on laittanut heidät samalle puolen pöytää, hän on saanut maksimaalisen välimatkaeron Jeesuksesta, joka on sanonut jotain noihin äärilaidoissa oleviin hahmoihin. Ja käytännössähän tämä nyt tarkoittaa sitä, että kun on jaettu aina kolmen ryhmä, sitten on Jeesus tuossa keskellä, sitten on kolme ryhmä, niin nämä laitimmaiset kolme ryhmät, he itse asiassa värinänkään takia ja sitten tietysti etäisyyden takia he ei kuule ihan yhtä selkeästi kuin nuo lähempänä olevat ryhmät. Ja silloin ne reaktiot on erilaisia. Jos noita X-llä katsottuja laitaryhmiä katselette, niin siellä on selkeästi enemmän semmoinen sekaannus ja hämmennys siitä, että mitä tuo Jeesus on oikein sanonut. Kun sen sijaan nämä lähempänä olevat, jotka nyt merkkaa vaikka ympyrällä erotukseksi, niin he on selkeämmin kuulleet, mistä on kyse ja reagoivat sitten psykologisesti siihen. Ja tosiaan jokaisella on oma psykologinen reaktionsa siihen, että tuolla on Filippuksesta joskus sanonut, että hän näyttäisi olevan joku suomalaisten esi-isä, koska hän näyttää heti olevan, kun joku teitä pettää minut, niin hän näyttää sanovan noin käsilläänkin, että en kai minä vaan ole tehnyt jotain. Sitten meillä on tosiaan hahmo, joka sanoo, että minä en ainakaan ole tehnyt mitään, eli hyvin erilaisia kannanottoja. Ja täällä tosiaan tämä viimeinen ryhmä oikeassa laidassa, niin he näyttää ikään kuin spekuloivan, että mitä tässä on oikein tapahtumassa. Mutta katsotaan sitten tarkemmin symboliikkaa. Ihan numerosymboliikka tässä on tosi vahvaa. Eli tässä on kolme ikkunaa taustalla, jotka tietysti viittaa pyhän kolminaisuuteen. Eli meillä on tosiaan kolmeen osaan jaettu nuo ikkunat. Sitten se, mitä Jeesus sanoo, että joku teistä pettää minut, siinä samalla puhutaan kristinuskon aika keskeisestä sanomasta, että toiset on tuomittu kadotukseen ja toiset sitten nostetaan taivaaseen. Toi on aika käytetty symboli. Näette sitä paljon vanhoissa taideteoksissa. Toisessa on kämmen alaspäin ja toinen on kämmen ylöspäin. Kämmen ylöspäin kertoo siitä, että ihmiset nostetaan taivaaseen ja kämmen alaspäin kerrotaan siitä, että heitä painetaan helvettiin. Eli valinnasta tässäkin on kyse. Se
miten sitten me erotamme, että kuka tässä on Juudas, niin mepä edotamme Juudaksen sillä tavoin, että hän kaataa kyynärpäällään suola-astia. Se on tuossa, mihin nyt piirsin ympyrän. Vanhassa testamentissa puhutaan paljon suolaliitosta. Eli se, kenen kanssa olet syönyt suolaa ja nauttinut aterian, niin häntä et voi enää pettää. Ja Juudas on tietysti se, joka petti. Ja hän on ihan takuuvarmasti opetuslapsena ollessaan syönyt Jeesuksen kanssa aiemminkin. Yhdessä lihen ja välillä ollut suolaliitto. Nyt hän purkaa sen suolaliiton hyökkäämällä Jeesusta vastaan. Ja se näkyy tosiaan siinä, että hänellä on toi suolapurkki, jonka hän kaataa. Tässä on yksi aika tyypillinen symboli myöskin tuolle Pietarille, eli tuolla on veitsi, se on vihan symboli. Toihan viittaa siihen, että sitten kun Jeesus pidätettiin, niin Pietari leikkasi yhdeltä sotilalta korvan irti. Sitten me näemme, tuolla on Tuomakselle tyypillistä. Tuomashan oli hän, joka ei uskonut sitten, kun hän näki Jeesuksen kuoleman jälkeen ja tökkäs sormella kylkeen. Mutta tuossa on nyt niin, että se Tuomaksen sormi ei olekaan sivuttain, niin kuin se yleensä kuvataan, vaan se on ylöspäin. Ja silloin meillä on taas jälleen kerran yksi semmoinen sormi- ja käsisymboli, jota käytetään aika paljon. Yksi sormi, etusormi tuolla tavoin ylöspäin suoraan osoitettuna, niin muistuttaa siitä, että Jumala on läsnä tässäkin tilanteessa. Muutoinhan tosiaan niin me näemme käsillä puhumista ja niitä reaktioita aika paljon. Tuolla on kädet ristissä, se on Johannes evankelista, jolloin kädet ristissä, ja hän on ihan selkeästi, hän on nuorin kaikista opetuslapsista, niin hän on parraton, hyvin nuoren näköinen mies, joka on sitten alistunut, että nyt näin on sanottu, niin näinhän meille kaikille tässä sitten käy, eli hän ei lähde millään tavoin kapinoimaan. Yksi mielenkiintoinen tutkimus, josta vaan mainitsen, koska tämän teoksen pohjalta me emme voi sitä lähteä tutkimaan, koska vaatteiden väri on eri ja sitten myöskin nuo kivet on laitettu eri tavoin. Mun Leonardo da Vincin teoksessa, kuten tässäkin, niin näette, kaikki vaatteet on kiinnitetty kivellä. Ja noita kiviä on nyt ihan muutama vuosi sitten tutkittu aika paljon ja on todettu, että siellä on niin sanotut taivaalliset kivet, jotka juutalaisissa juhlajumalan palveluksissa olivat rintalaatassa. Niin siellä on noin samat kivet ja ne, jokainen kivi edustaa yhtä Israelin 12 kansasta, niitä on 12 kivesi juutalaisessa rintalaatassa. Ja siinäkin näemme, miten tarkkaa Leonardo on itse asiassa perehtynyt aina työhönsä. Hän on tarkkaan valinnut ne kivet, koska kiviin on sitten liitetty erilaisia ominaisuuksia. 1400-luvun lopulla, tämähän on valmistunut 1490-luvulla, niin silloin tutkittiin paljon noita kiviä, kivien ominaisuuksia, ihmisiin, vaikutuksiin, luonteenpiirteisiin, tämän tyyppisiin, niin mainittakoon se, että sellainenkin ulottuvuus, symbolinen ulottuvuus tässä teoksessa on, jota sitten on tutkittu nykypäivänä. Tämäkin video on saanut apurahaa Tieteen ja taiteen kristilliseltä tukisäätiöltä, ja sitten kuva on Marko Pereton. Edelleen hyvin paljon kiitoksia heille tästä avusta, heidän ansiostaan sekä tukisäätiön että tämän kuvan ottaneen Markon ansiosta, niin pystyimme tutustumaan paremmin Leonardo da Vincin viimeiseen ehtoolliseen. Kiitos teille, kun seurasitte, ja hei!